Huhhuh, kylläpä tuli lämmin. Noppempi se on tuommoinen pikkualue viitakkeella huitasta kuin jollain kusisella rimmerillä. No pikkusen olisi vielä harjoittelemista noissa tekniikoissa. On kyllä se karholle näyttää menevän ja suuri osa menee poikkikin tuosta heinästä. Tämä on minun suosikki, tämä Grim Reaperin pesiaali. Onkohan tuossa käytettynä ihan Finritilen laadukasta lattarautaa tuossa terässä. Siirrytäänpäs vähän toisenlaisiin aiheisiin tuosta. Minullahan on tuon Vieremän parhaan viitakekokoelman lisäksi, niin minulla on Pohjois-Savon kattavin ja paras erottisen taidemateriaalin kokoelma, mikä on suurempi kuin Metsola ukolla. Viime viikolla mulla kävi yksi kalenterityttö tuomassa kalenterin. Tähän kunnon keräilijälle toimittu aina uusimmat kalenterit henkilökohtaisesti. Se on ollut täällä jemmassa mulla. Hyvältä näyttää. Otetaanpas tuo Terttu kalentereita ja lähettää oikein hyvässä valaistuksessa kahtomaan. Katsotaanpas oikein pöydän ääressä näitä uusia kalenteria. Vanhojatkin vähän sillä lailla vilkastaa. Minä en koko kalenterikokoelmaani voi esitellä YouTubessa, että ei koko kanava mene panniin, mutta katsotaan nyt näitä muutamaa näitä tärkeimpiä. Siinä on 2.2 kalenteri ja 2.4 ja tuolla on tuo 2.5. 2.3 on harvinaista vuosikertoa, sitä mulla ei oo. Otetaanpa summa mutikassa tuosta joku sivu auki. Siellä oli semmonen. Ei näitä passoa kaikkia ruveta näyttelemään, että ei mene ihan överiksi tämä tilanne. Tuosta otetaan randomi aakasu tieltä. Semmonen. Enpä näytä liian tarkkaan niitä kuitenkaan. Tästä uudesta kalenteristakin mulla on lupa näyttää yksi aukeama ja kansi myöskin. Otetaanpa tuosta. Siellähän on semmonen bouncy wow. Joo. Näissähän on semmonen pikkunen pointti näissä emäntäkalenterissa, että tuossakin on jokaisesta kalenterista 3 € Mieli ry:lle. Niillä on aina semmonen jonkun sorttinen hyvän tekeväisyyshomma ollut tässä ohessa. Tuossa on lahjoitettu lapsiperheiden ja nuorten harrastustoimintaan paikallisyhdistyksille Vieremällä, Kiuruvella, Sonkajärvellä ja Lapinlahdella. Ja täällä on sitten ollut tuo, mitäs täällä sanotaan? 3 € Ylä-Savon ensi- ja turvakotiyhdistykselle. Että siinä muutama ihminen saapi sillä jonkunlaista apua tälläkin hankkeella. Ja ennen kaikkea itse sopi hyvään kalenteriin. Täällähän on nimipäivät ja kuukauden vaiheet ja semmoista. Minä en nyt tähän hätään muista, että missä kaikkialla näitä on myönnissä, mutta K-Market Aromi taisi olla ainakin yksi paikka ja Kiuruveen Metsolan nettikaapasta saapi tilattua tilloomalle. Ja minä laitan vaikka siihen videon kuvaukseen sitten luettelon, missä kaikkialla tätä myyvään. Sieltäpä niitä löytyy sitten.
Suosittelen hankkimaan. Ja emäntäkalenteri Vasepuukissa kannattaa käydä kanssa tirkistelemässä vähän sen, niin sopii. Jos heti vakuuttuna tästä minun videosta, niin sieltä voipi vähän tirkistellä vielä lisää tietoja.